Kotioloissa tarjoan usein ystävilleni kivennäisvettä läpi koko aterian. Aqua saa ruoan maun esille. Muuten vesissä on eroja, kuten viineissä. Minä pidän Aquasta. Se on juuri sopivan raikasta ja kuplivaa, mutta ei liiaksi. Ja tiedän, että Aqua on ainoa kivennäisvesi, johon on lisätty happea. Ehkä juuri happi saa Aquan maun erilaiseksi omakseen. Aqua, elämäsi vesi.